Terve! Ollaan Sipoossa, Itä-Uudellamaalla ja meillä on tässä tämmöinen 164 kivitalo, joka on rakennettu 2010. Rakennusvaiheessa asennettiin vesikiertoinen lattialämmitys ja suora sähkö tai sähkökattila Niben VVM300. Silloin tehtiin varaukset myöhemmälle lämpöpumppuasennukselle. Joo, me haluttiin tosiaan tästä sähkölämmityksestä pois ja vaihtoehtona tietysti voisi olla maalämpö, mutta tässä tontilla niin sen rakentaminen on kallista, kun on paksu savipatja, ja toisena vaihtona oli tämä ilmavesilämpöpumppu, joka vaikutti ihan järkevältä ratkaisulta, ja meillä on ollut Niben laitteisto. Nyt sähkökattilana ollaan tyytyväisiä siihen ja sen takia sitten alettiin tutkimaan Niben mallistosta laitteita. Meille asennettu ilmavesilämpöpumppu on Nibe S-sarjan Splitbox. Ulkoyksikkö on AMS 10 8 kW teholla ja sisäyksikkönä on VVM S320. Eli meidän projekti käynnistyi kesäkuussa 2022. Me saatiin tarjous ja mitoitus asennettavalle laitteistolle. Kaikkineen siihen meni sitten 3 päivää siihen vanhan laitteiston purkuun ja uuden asentamiseen. Pumpun asennuksen jälkeen meidän sähkönkulutus on tippunut 50% aiempiin vuosiin nähden. Asennuksen jälkeen rekisteröin laitteen Nibe-turvaan ja otin myös käyttöön tuon MyUplink-applikaation ja siitä kautta on seurannut laitteen toimintaa. Laite on pääsääntöisesti ollut automaattikäytöllä, että olen muutamia asetuksia muuttanut siellä, eli tiputtanut lämpökäyrää, lomapoissaolon pari kertaa ohjelmoinut sinne. Laitteiston käyttö oikeastaan ja ylläpito ei ole vaatinut varsinaisesti mitään toimenpiteitä minulta, että ohjelmistoasen päivityksiä olen tehnyt sen mukaan, kun niitä on tullut. Asennuksen jälkeen niin tuo sähkönkulutuksen pieneneminen on tietysti parasta ollut, ja sitten toisaalta se, että laite toimii ihan itsenäisesti. Saahan tässä sitten semmoisen hyvän mielen, kun osallistuu ilmastotalkoisiin.